Mites Milo ja Rasse? Mikäs tässä? No se mä ihmettelen, miten vitussa Väntseen Vilho sai pisteen tosta kun ne kuoli. No kun mä... Kun ne oli proppeja kans. Ne oli proppeja kans. Mä klutsasin. Tää on niinku 1 000 000 tuoli. Täällä on 1 000 000 tuolia ja eka tuoli minkä mä otan, niin se oli Mikko. Joo, that ain't me bro, that ain't me bro. Homer drops his donut, dough. Homer spills his soda, dough. Homer hits the doorway, dough. Homer ruins his whole day, dough. Tai milloin silleen, et Divan Matrix pystyy syömään diivapommi? Diiva vois syödä muovit. Wow. Joo vai? Kuoli. Vittu mä yritin fräkiä mennä sen pasko housu. Nää Arktikit oli kyllä vähän meh. Pääsin tänne! Homo sapiens die, save humans. Hyvin sanottu, Pilho. Kiitos. Paneen sua. Joo. Laittaako se mut remmiin ja pakottaa mut haukkumaan sitä? Vittu jes, vihdoin viime. Kusiskohan se mun päälle? Siis low-key Väntsä ainoa kohta Devil Vortexissa, mistä mä en tykkää on 60-70. Kaikki muu on vain. Mitä? Mikä? Mistä mihin? Mitä hän sanoi? Lauri mihin? Mistä Lauri on mihin? 60. Six seven. Tietysti se meemi. Tietysti. Turpa kiinni! Älä Kuulisiko? Se oli kesken hyppy. Se on siinä autolla. Okei. Autolla vika. Mä olin vähän röpös. Auto tää Apsel. Okei. 101. Ai hyvä. Join Fortnite Kennedy laittoi mulle neekeri. Mä olin siellä Arabiaa. Wow. Okei. Mulla loppus suklaa. Sun pitää käydä kakkalla. Mitä? Mitä vasta kävi? Joo, siis sä olet lentämään täällä ja kaikkea tommoista. Ja vittu mä olin kenkälaatikko päälle ja Sit mä paskoin housuun. Sit Miska MH vaihtoi mun prakkavaipat. Miks sä vittu juoksutat mun mini-Pekkaa? Sen takia kun se on muun muassa vähän vitun vaarallinen. Ei kai, se vaan haluu pannukakkuja. Niin tästä kuule mitä sä aina huutaa. Huutaa vittu apua. Rassi kuoli jo. Hei, Emil, mä invasin Rassen meidän leffailtaan. Mahtaisikohan Mikokin tulla? Mä olen töissä, mä en pääse. Niin joo. Mä unohdin ja... Me puhuttiin tästä 5 minuuttia sitten. No ei ollut, koska mä kyllä kuulin sen. Ei helvetti! Vittu! Ei itse asiassa vähän kovempaa, please. Ei. What? Harder, daddy! 5. Missä Disiplat on? En tiedä, mutta Vittu, Homer Simpson, käänny vasemmalla. Ylöspäin. Homer Simpson! Siellä on Homer Simpson!
Homer Simpson! Homer Simpson! Onks tää joku?